Ei tää ollutkaan niin yksinkertaisen helppo tääkään remontti. Se onkin tuolta seinästä lähtenyt irti. Tässä on sitten joku semmonen viisto täältä maasta nyt sitten, ettei sit suoraan laitakaan sitä. Tää on pitänyt vielä vähän. Voi. No, näitten kanssa mennään eteenpäin kyllä tää tästä. Täältä näkikin hyvin. Se on tuolta lähtenyt irti tuolta seinästä saakka ton verran. Tuo kaksi on vielä vähän paikalla. Se tarvitsisi saada pönkättyä tonne. Sitten alkaa vasta tukemaan. Sitten voi tullakin jotain. Joo. No niin, se on tuo yhden lauravarastoa yksi. Ilman kun olikin vähän huterat. No, kyllä kai se siitä ehkä paranee. Kyllä kai tää nyt sit yhden nuohon ja kestää täällä. Ainakin sen verran tukee.